ja tässä olisi tämä samanen Commodore 64 taas, mistä tuli ne konkat vaihdettu ja sai sen sitten kondikseen, niin tehdäänpä sille semmoinen operaatio, että pistetään putsaten tämä kuori. Siellä on tarroja ja sun muuta kaikkea. Mä oon kirjoittanut sille, että konkat vaihtoo, kun mä sitä tuossa tyyppäsin ennen kuin lähdin fiksailemaan. Ja sitten siellä on näppäimistöstä puuttuu. Tää kyllä toimii tää näppäin, mutta hattu puuttuu siitä. Se nyt ei sinänsä ole mikään iso juttu, mutta vaihdetaan siihen toisesta Commodore 64 tuo näppäimistö. Pistetään tämä kuori pesuun. Sitten tää SD-IEC, niin asennetaan se tuonne laitteen sisälle jotenkin siististi. Vähän tremelöidään sun muuta. Kannattaa, jos siihen pistetään vaikka vähän sitten vielä merkkiledejä johonkin päin, että tietää, koska se lukee ja koska se ei, ja sitten tommonen levynvaihtonappula pistetään sitten vielä jonnekin. Mutta mä nyt aloitan tämän homman sillä tapaa, että mä avaan nämä kuoret ja pistän ensin lillumaan johonkin nämä päällikuoret, niin saadaan tuo pois, tuo tarra. Siinä on näppis irrotettuna, se oli kiinni tommosilla ruuveilla, niin näppis on nyt irrotettu, niin käydäs heittää tämä osa pesuun, pitäisiköhän tuo ledikin ottaa pois. Siitähän tuli sitten ihan puhdas. Hyvin irtos paskat. Sitten tehdään se vielä sillain, että otetaan tää rikkinäinen näppis, mistä puuttuu tuollainen merkki tuolta kontrollin yläpuolelta, niin vaihdetaan se päitteen tuon yhden varaosa 6-nepan kanssa, niin siinähän tuo nyt sit olis. Siinä ei kauan nokka tuhissu ja varaosa koneeseen iskittiin tuo risa. Mitäs sitten? Seuraavaksi vois vaikka vaihtaa tuon ihan vaan huvia urheilun vuoksi tuon ledin vähän toisen väriseen. Eli tommonen olisi tuo vaihdettu ledi nyt sitten. Mun mielestä tuo vihreä sopii ihan hyvin. En mä tiedä, ehkä mä vielä vaihdan tuohon jonkun toisen väärin, mutta noi siniset ledit ja kaikki tämmöset superbrightit, niin mun mielestä ne ei tämmösiin retrovehkeisiin oikein sovi, että ne näyttää vähän siltä, kun olisi tullut niinku ulkoavaruudesta, että ne ei ihan kyllä sovi niinku tohon ajan henkeen niin sanotusti. Jepulis, eli jatketaan tähän säätämistä sitten. Eli kuten kuvastakin näkyy, niin tää on se Commodore 64, mihin mä oon vaihtanut kaikki konkat, kuten täältä näkyy. Täällä on vaihdettu jokikinen. Mut mä katson tuossa vähän kytkentäkaavioita ja hiffasin, että näiden kahden, tän RF-modulaattorin ja sitten tämä häiriösuoja kehikon alla on myös muutama konkka. Eli pistetään kaikki konkat vielä sieltäkin varmuuden vuoksi vaihtoo. Sitten tehdään semmoinen temppu, että otetaan tuolta audionasta, vedetään se kiinni tuonne maahan, joka poistaa aika lailla suhinaa tuosta Commodore 64 audio-ulostulosta. Sitten sen jälkeen katsotaan, että jos laitetaan siihen vaikkapa ihan tämmönen S-video liitin sitten tämän Commodoren oman liittimen tilalle, tai jos mä oon laiska ja päädyinkin sitten tekemään kuvapiuhan tämmöisestä vakio Commodore AV-liittimestä, niin sitten laitetaan tänne vähän vastusta väliin, että saadaan siitä aitoa, hyvälaatuista S-videokuvaa pihalle. Ja sitten sen jälkeen vielä pistetään sinne tämmönen SD-IEC SD-kortin lukija levyasema, eli muodataan se silleen, että se tulee tuonne koneen sisälle nätisti.
Eli siinä tuo nyt sitten olisi valmiina. Siellä on reset-nappula. Sitten tästä kytkimestä valitaan, että onko tuo muistikortin lukija päällä vai ei. Sitten siellä on takana on S-videoliitin ja toi, mistä ennen vanhaan tuli antenni ulostulo, niin siihen mä duunasin sitten äänen ulostulon. Ja sitten tästä vielä tulee, toki normaalista portistakin saa sitten vielä audio-video-ominaisuudet pihalle. Eli pistetään siitä virrat päälle, vähän kuvaa. Noin. Aha. Otetaan tästä jodarilla sitten, että noin. Games PRG ja jatketaan siellä vaikka Ghostbusters. Loading Ghostbusters. Jees. Annetaan se Ghostbustersin pyöriä tuolla takana. Eli tosiaankin, jos hyvin menee, niin tämä kyseinen Commodore 64, niin meikäläinen on aikaisemmin haudassa kuin tämä kyseinen yksilö. Eli joka ikinen konkka on vaihdettu siinä ja sitten siinä on tehty nämä modifikaatiot. Tästä voi tosiaan räppästä tuon muistikortin pois ja noin ikkäästä. Reset-nappula toimii tosiaan näin, kun tästä painaa, niin resetoituu tuo kikkari. Ei tarvitse aina tuota virtanamiskaa sitten räpsiä. Mutta semmoinen Commodore 64-projekti. Sitä oli ihan hauska tehdä, että toki aikaanhan siinä meni muutama päivä, vaikka sitä tästä videosta ehkä niin selvästi saakaan käsitystä. Tämmönen tänään. Näkyillään taas.